Minun nimeni on Jani Vanhala ja toimin LVI-suunnittelun projektipäällikkönä Sitoviselle. Mä johdan ja ohjaan suunnittelua sekä suunnittelen itse. Eli pääsääntöisesti mä itse toimin sairaalapuolella, niin pääsääntöisesti mun jokapäiväiseen työhön kuuluu kaikki LVI:hin talotekniikkaan liittyvä suunnittelu. Sairaalasuunnittelu on tärkeintä talotekniikan toimivuus. Kaasupisteet sun muut niin on toimittava, että semmoinen ulkonäköseikat ei ole niin mitottava. Eli esimerkki projektina Espoon sairaala on ollut meidän yksi isoimpia kiinteistöjä, mitä ollaan suunniteltu. Ja siellä Espoon sairaalassa on noin asennettu 110 kilometriä putkea ja 24 kilometriä kanavaa ja jopa 30 ilmanvaihtokonetta. LVI-suunnittelu tyypillisesti työ tehdään tietokoneilla. Käydään paikan päällä katsomassa tiloja. LVI-suunnittelija ei tee yksin töitä, vaikka se tekisi toimistossa yksin töitä. Siihen sairaalasuunnitteluun kuuluu monta suunnittelualaa, joiden kanssa pitää tehdä yhteistyötä, johon liittyy usein kokoukset ja joissa hankkeessa on myös big room -työskentelyä. Eli työskentellään kaikki suunnittelijat yhdessä samassa tilassa. Mun työ on monipuolista. Jokainen päivä on erilainen. Paljon tehdään tietokoneella töitä, mutta silti sen lisäksi saa liikkua kokouksiin ja kohteisiin. Ja mun mielestä mun työssä on parasta se, että näkee kohteet valmiina ja se auttaa vielä ihmisiä. Sairaalasuunnittelussa yleensä kaikki kohteet palvelee ihmisiä ja palvelee ihmisen terveyttä.